Kiitoksia ja tervetuloa Lighterens YouTube-kanavalle. Opettaisin tänään kansakunnan synnistä pyhän hengen johdolla. Rukoilemme kuitenkin aluksi. Kiitos rakas taivaanisä Herra tästä hetkestä sinun sanassasi. Herra, minä vähenen, että sinä voit kasvaa. Herra, minä käytän tämän aina hyväksi ja pyydän anteeksi syntejäni, myös niitä syntejä, mitä en enää muista. Kiitos Herra. Herra, minä pyydän, että sinä annat minulle sanat puhuttavaksi, mitkä sinä haluat puhua sinun kansallesi. Pyhä henki, sinä olet tervetullut. Jeesuksen nimessä minä rukoilen, aamen. Jesaja 3:9. Heidän kasvojensa hahmo todistaa heitä vastaan. Syntinsä he tuovat julki niin kuin sodomalaiset. He eivät niitä salaa. Voi heitä, itsellensä he pahaa tekevät. Kun kansakunta pääsee tiettyyn pisteeseen synnin kanssa, sen sijaan, että ne häpeisivät syntiä, ne alkavat julistamaan sitä. Ne ovat ylpeitä siitä, koska tämä oli Sodoman synti. Useimmat kristityt ovat siinä uskossa, että Sodoman synti oli homoseksuaalisuus. Homoseksuaalisuus oli vain yksi manifestaatio perimmäisestä synnistä. Ja tämä synti oli ylpeys. Hesekia 16:49. Katso, tämä oli sisäresi Sodoman synti. Ylpeys, leivän yltäkylväisyys, huoleton lepo hänellä ja hänen tyttärillään. Mutta kurjaa ja köyhää hän ei kädestä ottanut. Ensimmäinen niistä on ylpeys. Takaisin Jesaja 3:9. Heidän kasvonsa hahmo todistaa heitä vastaan. Syntinsä he tuovat juoki, niin kuin sodomalaiset. He eivät niitä salaa. Eli ne ovat ylpeitä niistä synneistä. Ne alkavat julistaa syntejä, eikä sen tarvitse olla homoseksuaalisuus. Se voi olla muukin perversio. Ja perimmäisenä syynä on ylpeys. Ylpeys oli ensimmäinen synti. Jesaja 14:13. Sinä sanoit sydämessäsi, minä nousen taivaaseen. Korkeamman Jumalan tähtiä minä istuimeni korotan ja istun ilmestysvuoreen pohjimmaiseen Pohjolaan. Minä nousen pievien kukkuloille, teen itseni korkeamman vertaiseksi. Tämä oli se, mitä Lucifer sanoi omassa sydämessään. Nykyisin tunnetaan nimeä saatana. Ylpeys. Hän päätti nostaa itsensä luotuna olentona luojansa yläpuolella. Kun ihmiset tulevat ylpeiksi, niin ne kuvittavat, että ne voivat tehdä mitä vaan. Minä voin omat säännöt. Minä tiedän, mikä on oikein. Ja sama on, kun kansakunta alkaa julistamaan syntejä. Olemaan ylpeä niistä. Sinunkin tulisi kokeilla tätä. Tämä on tosi mahtavaa. Kavarana.
Siis me kansakuntana päästään siihen, että naiset julistavat, että se on jotenkin positiivista ja jotenkin hyvä asia, että jos paljastaa oman ruumiinsa vierelle miehelle rahasta, niin tämä on ihan ok. Ei siinä ole mitään pahaa. Sinunkin tulisi kokeilla sitä. Tai jos ihminen ja pariskunta sanoo, että no meidän avioliitossa on niin sanottu avoavioliitto, että me olemme naimisissa, mutta me käymme vieraissa jatkuvasti ja se on tosi ok. Teidänkin tulisi kokeilla. Tämä on tosi hyvä juttu. Vartteka. Tai jos yhteiskunta sanoo, että jos sinä tänä päivänä tunnet, että sinä olet mies, mutta huomenna nainen, niin sekin on ihan ok. Mene ihan miten tykkäät. Jesaja 5, jae 20. Voi niitä, jotka sanovat pahan hyväksi ja hyvän pahaksi, jotka tekevät pimeyden valkeudeksi ja valkeuden pimeydeksi, jotka tekevät karvaa makeaksi ja makean karvaaksi. Voi niitä. Tämä Jumala sanoo voi niitä, koska niiden loppuu. Tekavaretekavaretekavaretekavarana. Jos me alamme ihmisenä ylitse Jumalan sanan julistamaan jonkinnäköisiä viisauksia, niin silloin me olemme tehneet itsestämme Jumalan. Tämä on tismalleen, mitä saatana teki. Hän ajatteli nostaa itsensä Jumalan yläpuolelle. Ja perimmäisenä syntinä on ylpeys. Tätä myös sanotaan humanismiksi. Tämä on se ensimmäinen valhe. Kun saatana puhui käärmeenä paratiisissa. Te tulette vaan Jumalan kaataiset tuntemaan hyvän ja pahan. Eli sinä arvioit sen, mikä on hyvä ja paha. Sen sijaan, että sinä seurasit Jumalaa. Eli olet tehnyt itsestäsi Jumalan. Esimerkiksi, jos Jumalan sana sanoo, että avioliitossa naisen tulee alentaa itsensä miehensä edessä. Mutta nykyyhteiskunta sanoo, että no, me uskomme 50-50 juttuun. Tai jopa, että naisen tulisi hallita avioliittoa. Tällöin ihminen, kuka tähän uskoo, on tehnyt itsestään Jumalan. Koska jos hän sanoo, että Jumalan sana sanoo näin, mutta no tuo on vanhanaikaista. Tämä on nykyaikaista. Jesaja 3:9. Heidän kasvojensa hahmo todistaa heitä vastaan. Syntinsä he tuovat julki niin kuin sodomalaiset. He eivät niitä salaa. Mikä on se loppu? Voi heitä! Itsellensä he pahaa tekevät. Tekavarana. Sanalasku 14 ja 12. Miehen mielestä on oikea monikin tie, joka lopulta on kuolemantie. Oman ihmisen mielestä, jälleen kerran siellä lihallisessa mielessä, minkä Jumalan sana määrittelee kuolemaksi. No ovat itse arvon, että tämä on täysin ok. Tämä on itse asiassa jotain positiivista. Tämä on itse asiassa niin hyvä asia, että minä suosittelen sitä kaikille. Kaikkien pitäisi kokeilla tätä. Kaikkien pitäisi matkia minua. Kaikki ihmiset, ketkä ovat kapinallisia ja hakevat aina seuraajia. Samaa tavalla kuin saatana haki seuraajia hänen kapinaansa. Yksi kolmasosa enkeleistä. Takavara. Sanalaskut 16 ja 2. Kaikki miehen tiet ovat hänen omissa silmissään puhtaat, mutta Herra tutkii henget. Kun me ihmisenä emme itse voi arvioida, mikä on hyvä ja mikä väärin. Se kaveri.
mikä on moraalista, mikä ei. Heti kun me siirrymme kauemmaksi siitä, mitä Jumalan sana sanoo, me olemme silloin tehneet itsestämme Jumalan. Ja maailman ihmiset tekevät, mitä ne tekevät. Mutta tämä ongelma löytyy myös Kristuksen ruumiista. Erityisesti luterilaisessa kirkossa, missä ne vakkaavat, mihin haluavat uskoa. Sanamaskut 16 ja 5. Jokainen ylpeämielinen on Herralle kauhistus. Totisesti ei sellainen jää rankaisematta. Takaisin Jesaja 3, jakeeseen 9. Heidän kasvonsa aamu todistaa heitä vastaan. Syntinsä he tuovat julki niin kuin sodomalaiset. Eivät he niitä salaa. Me Kristuksen ruumiissa vuonna 2024 emme tykkää enää puhua synnistä. Se on vähän niin kuin ruma sana. Menee kirkko, ei mistään synnistä puhu. Puhut vain vervoittavista tuovaruksista ja oi, se on raskasta. Mutta kaikki kääntyy lopulta hyvin. Jumalan rakkaus, Jumala rakastaa sinua. Hän välittää sinusta. Tämä pitää paikkansa. Mutta Jumala tulee tuomitsemaan kaiken synnin. Jokainen, joka sanoo edustamansa Jumalan valtakuntaa, jokainen Kristuksen ruumiin palvelija, jokainen, jolla on joku titteli, Jumala tulee tuomitsemaan tämän ihmisen asenteen syntiä vastaan. Psalmit 12, jakeesta 8, Suomessa Raamatussa jakeesta 9. Yötä ympäri jumalattomat rihentelevät, kun katalous pääsee vaataan ihmisten seassa. Englanniksi King James. The wicked walk on every side when the vilest men are exalted. Vapaa käännös minun versioni. Jumalattomat kävelevät joka puolella, kun kun kuvottavimmat miehejä ylistetään. Eli mitä Jumalan sana koittaa sanoa, että kun yhteiskunnassa, kansassa, valtiossa, miehiä, jotka käyttäytyvät täysin jumalattomasti, aletaan nostaa ylöspäin ja sanotaan, että tämä on joku hieno mies. Voi olla esimerkiksi mies, joka kohtelee naisia huonosti. On väkivaltainen. On varastanut. On huijannut.
mutta sillä on joku hyvä luonteen piirre, mistä nyt maailma tykkää, ja sen takia ne nostavat sitä ihmistä ylöspäin. Sanotaanko, että hän on vaikka hyvä pelaamaan jotain urheilua vajaa, mutta hänen elämänsä tyyli on täysin jumalaton. Me katsomme yhteiskunnassa, kun lehdet ja sanomalehdet sanovat, että tämä on joku suuri. Ja samaan aikaan esittävät tämän ihmisen elämäntyyliä. Tätä Jumalan sana koittaa sanoa, että tällöin jumalattomat kävelevät joka puolella. Tämä antaa kristitylle kuvaa siitä, että minkälaisessa yhteiskunnassa sinä asut. Mitä sinun ympärillä se tapahtuu? Kun Israelissa alettiin julistamaan syntiä, niin kuin sodomalaiset, tämä tapahtui aivan Israelin lopussa, juuri ennen kuin ne menivät vankeuteen, juuri ennen kuin Jumalan tuomio tuli. Ne olivat yöpeitä synnistä. Eivät enää hävenneet sitä. Sen sijaan, että ne koittavat piilottaa, ne koittavat, että kaikki tuukaa mukaan tähän. Nämä ovat kaikki merkkejä kristityille, missä ajassa me elämme. Te kavarit. Johanneksen evankeliumi 17. Jakeesta 15. Varitekissä kavarana. Johanneksen evankeliumi 17 ja 15. En minä rukoile, että ottaisit heidät pois maailmasta, vaan että sinä varisit heidät pahasta. Kun me elämme täällä maan päällä, meidän pitäisi kristittynä elää niin kuin muukalaisena. Me olemme täällä, mutta niihin arvoihin, niihin mielipiteisiin, mistä maailma tykkää, meidän tulisi olla erilaisia. Psalmit 7 ja 11. Suomessa Raamatussa jae 12. Jumala on vanhurskas tuomari ja Jumala, joka vihastuu joka päivä. Rännätärkissäkö?
Englanniksi King James. God judges the righteous, and God is angry with the wicked every day. Ah, suomalaiset kääntäjät ovat jälleen kerran tehneet fantastista työtä. Fantastista työtä. Ja Jumala on vanhuskas tuomari ja Jumala, joka vihastuu joka päivä. Vapaa-käännös minun versioni. Jumala tuomitsee vanhuskaat. Jumala on vihainen jumalattomia kohtaan joka päivä. Jumala ei vihaa ihmisiä, vaan sitä syntiä, mitä ne tekevät. Jumala ei vihaa ketään. Mutta jokaisen synnin hän tulee tuomitsemaan. Näin ollen meidän tulisi olla asenne, sama asenne syntiä kohtaan. Meidän ei tulisi pitää siitä. Psalmit 50 ja 16. Mutta jumalattomalle Jumala sanoo, mikä sinä olet puhumaan minun käskyistäni ja ottamaan minun liittoni suuhusi? Sinä, joka vihaat kuritusta ja heität minun sanani selkäsi taakse. Monella kristityllä on täysin väärä ymmärrys siitä, mitä oikeasti niin kuin tapahtuu. Saatana ja Jumala eivät ole missään taistelussa. Ne eivät lyö toisiaan miekalla yhtään missään. Saatana on hävinnyt jo. Heti kun saatana otti kapinan, niin hänet heitettiin ulos taivaasta. Ei ole mitään taistoa mustan ja valkoisen väellä. Hyvän ja pahan. Saatana on hävinnyt jo. Kaikki on Jumalan. Myös jumalattomat. Roomalaiskirje 9 ja 22. Entä jos Jumala, vaikka hän tahtoo näyttää vihansa ja tehdä voimansa tiettäväksi, on suurella pitkämiesillä kärsinyt vihan astioita, jotka olivat valmiit häviöön? Koska Jumala on luonut kaikki ihmiset. Nämä jumalattomat ihmiset, niin niistä voidaan käyttää myös nimitystä vihanastiat. Me voimme olla ihmisenä astia Jumalan henkeä varten, Jumalan käyttöä varten. Tai sitten me voimme elää itsellemme. Nauttia kaikista mahdollisista synneistä. Ei pitää Jumalaa missään meidän ajatuksessa. Ei pitää Jumalan sanaa millään tavalla tärkeänä. Kolossalaiskirje 2 ja 5.
Kovasaskirja 2 ja 15. Hän riisui aseet hallituksilta ja valloilta, asetti heidät julkiseen häpeän alaiseksi. Hän sai heistä hänen kauttaansa voiton riemun. Tämä käännös on tosi kehno. Englanniksi King James. And having spoiled principalities and powers, he made show of them openly, triumphing over them in it. Vapaa käännös minun versioni. Voittain hallitukset ja vallat. Voittain ne julkisesti heidän ylitsensä, saaden heistä voitonriemun. Kun se puhuu Principalities and Powers, nämä ovat demonisia voimia. Ne löytyvät Efesolaiskirje 6, jakeesta 12, sillä meillä ei taistu verta ja vihaa vastaan, vaan hallituksia vastaan, valtoja vastaan, tässä pimeydessä hallitsevia maailmanvaltioita vastaan, pahuuden henkiolentoja vastaan, taivaan avaruuksissa. Englanniksi King James. For we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers. Eli nämä ovat demonisia voimia, minkä itse Jeesus voitti. Hän nöyryytti julkisesti saatanan valtakunnan. Ilmestyskirja. Yksi ja 18. Ja minä elän, ja minä olin kuollut, ja katso, minä elän aina ja iankaikkisesti, ja minulla on kuoleman ja tuonelan avaimet. Kauan sitten eräs kristitty kysyi Derek Princeltä, että saatana on voitettu. Jeesus on voittanut saatanan. Niin minkä takia tämä maailma edelleen jatkuu? Minkä takia se ei tule päätökseen niin kuin saman tien? Minkä takia Jumala ei päätä sitä? Minkä takia Jumala sallii kaiken tämän pahuuden jatkua? Jos se on kaikki hänen vallassaan. Minkä takia antaa saatanan tehdä mitä tekee? Minkä takia on sotia? Nälänhätää. Tauteja, köyhyyttä, syntiä. Minkä takia tämä kaikki vaan jatkuu? Jos me katsomme, että Jeesuksen kuolemasta on nyt 2000 vuotta, minkä takia tämä edelleen jatkuu? No ensinnäkin, yksi päivä Jumalan kanssa on 1000 vuotta. Toinen Pietari 3 ja 8. Mutta tämä yksi älköön olko teitä rakkaani salassa, että yksi päivä on Herran edessä niin kuin 1000 vuotta ja 1000 vuotta niin kuin yksi päivä. Eli Jumalan silmissä Jeesus kuoli 2 päivää sitten. Aika on mysteeri. Ikuisuudessa ei ole aikaa. Minkä takia sitten Jumala antaa tämän jatkua? Vastaus löytyy Titus 2 ja 14.
Hänen, joka antoi itsensä meidän edestämme lunnaakseen, meidät kaikesta laittomuudesta ja puhdistaakseen itselleen omaisuudeksi kansan, joka on hyviä tekoja ahkeroitsee. Jumala saa historiasta oman kansan. Englanniksi King James, who gave himself for us, that he might redeem us from all iniquity, and purify unto himself a peculiar people, zealous of good works. Suomen Raamattu käyttää omaisuudeksi kansan. Oikea käännös olisi omituisen kansan. Peculiar people. Omituinen kansa. Ne ovat omituisia, koska ne eivät käyttäydy niin kuin maailman ihmiset käyttäytyy. Johanneksen evankeliumi 6 ja 44. Ei kukaan voi tulla minun tyköni, ellei isä, joka on minua lähettänyt, häntä vedä, ja minä herätän hänet viimeisenä päivänä. Johanneksen evankeliumi 17. Jakeesta 6. Minä olen ilmoittanut sinun nimesi ihmisille, jotka sinä annoit minulle maailmasta. He ovat sinun ja sinä annoit heidät minulle. Ja he ovat ottaneet sinun sanastasi vaarin. Nyt he tietävät, että kaikki, minkä olet minulle antanut, on sinulta. Sillä ne sanat, jotka sinä minulle annoit, minä olen antanut heille. Ja he ovat ottaneet ne vastaan ja tietävät totisesti minun lähteneen sinun tyköäsi. Ja uskovat, että sinä olet minut lähettänyt. Minä rukoilen heidän edestänsä. En minä maailman edestä rukoile, vaan niiden edestä, jotka sinä olet minulle antanut, koska he ovat sinun. Ja kaikki minun omani on sinun, ja sinun omasi ovat minun. Ja minä olen kirkastunutettu heissä, ja minä en enää ole maailmassa, mutta he ovat maailmassa. Ja minä tulen sinun tykösi, pyhä Isä, varjele heidät nimessäsi, jonka sinä olet minulle antanut, että he ovat yhtä niin kuin mekin. Kun minä olin heidän kanssansa, varjelin minä heidät sinun nimessäsi, jonka sinä olet minulle antanut, ja suojelin heitä, eikä heistä joutunut kadotukseksi yksikään muu kuin se kadotuksen lapsi. Että kirjoitus kävisi toteen, mutta nyt minä tulen sinun tykösi ja puhun tätä maailmassa, että heillä olisi minun iloni täydellisenä heissä itsessään. Minä olen antanut heille sinun sanasi ja maailma vihaa heitä, koska he eivät ole maailmasta, niin kuin en minäkään maailmasta ole. Eli isä kutsuu ihmisiä. Kukaan ei voi tuoda Jeesuksen tykö, jollei isä ensinnäkin kutsuu. Ja Jeesus ei menetä yhtäkään näistä ihmisistä. Tämän takia historia jatkuu. Koska se on määritelty etukäteen, ketkä tulevat pelastumaan ja ketkä eivät. Ja Jeesus antaa tämän kaiken tapahtua. Näiden ihmisten tähden. Ne, ketkä eivät tule vielä tulleet Jumalan valtakuntaan. Tai eivät ole vielä syntyneet, mutta ne on määrätty tulemaan. Tämän takia historia jatkuu. Kiitos rakas taivaan isä Herra tästä viestistä. Jos haluat meihin yhteydessä www.lighterens.com, Facebook/Lighterens, rumpa.com/Lighterens,
Emitin sähköposti overtonnavy@gmail.com ja suomeksi vapautussuomi@gmail.com. Kiitoksia tästä ajasta ja Jumalan siunausta.